No niin, Risto, sä kävit testaamassa radalla ja maastossa nämä citymaasturit, niin mitä pidit? No, radalla autosta löytyy kolme täysin erityyppistä autoa. Et jos me tehdään karkeajako, niin BMW oli niinku henkilöautomainen ajettava, ja sitten kun koon kasvaessa ja myöskin jousitus pehmeni, niin Audi on sellainen kompromissi sitä välimaastosta. Mitäs sä kävit maantiellä, miltä ne siellä tuntui? Joo, mä kävin maantiellä ajamassa, ja sanotaanko, että maantiellä niin Range Roveri ja Audi antaa parasta kyytiä. Bemari vaivaa lievä uraherkkyys ratissa. Tavallisessa ajossa niin Range Rover tuntuu isoimmalta, Bemari pienimmältä ja Audi asettuu siihen johonkin välimaastoon sitten. Tekniikkapuolelta niin täytyy sanoa, että Audissa on ehdottomasti paras vaihteisto ja myöskin moottori. Hiljaisin ääneltään ja käynniltään kaikista paras. No, kävitsä kokeilemassa vielä maastossa? No, mä vein näin tuosta asfaltilla tuonne mettän siimekseen, ja siellä BMW nelivetojärjestelmä yllätti kyllä todella positiivisesti. Vaikka siellä maavara loppuu BMWssä kesken, mutta X-Drive neliveto vetää hienosti, vaikka laitettiin tilanteeseen, jossa pyörät oli ilmassa, niin veto ei katkenut missään kohtaa, se ei jäänyt arpoon, vaan veto siirtyi välittömästi aina sinne pyörälle, missä oli pitoa. Audi ja Range Roveri hetken aikaa joutui arpoon sitä, että millä pyörällä sitä vetoa joutuisi viemään. No niin, sä pöyhyt myös sisätiloja, miltä ne vaikutti? Joo, no sanotaanko, että tosi tasaväkisiä sisätilojen osalta ja kaikissa autoissa hyvän ajoasennon laadusta, niin sanotaan näin, että Range Roverissa on pintapuolisesti kaikista ylellisin fiilis ja ehkä BMW:ssä vaatimattomin, mutta sitten kuitenkin kun tutkitaan tarkemmin, niin sanotaanko, että ehkä se Audi on kuitenkin laadukkain tuosta kolmikosta. Itse päätyisin ajettavuudeltaan Audiin, mutta sitten kun puhutaan kokonaisuudesta, niin se Range Roverin ulkonäkö kuitenkin puhuttelee. Mites itse? No, mä ottaisin kompromissin sitä välimaastosta, että kyllä ehkä Audi mun valinta olisi. Siinä on kaikki osa-alueet on hyvin kohdalla, ja mä tykkäsin sen auton tasapainosta.